Ciao, meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan Hunger Gamesia tällä kertaa Mineplexissä yksin. Ja joo, me lähdetään varmaan meidän taakse. Ja sorry, jos mä pidän semmosia pieniä taukoja, koska tai semmosia ehkä vähän pidempiäkin, että mä en puhu, koska siis, no siis mulla on vähän semmonen fiilis, että mä en oo kuvannut videota tosi pitkään aikaan. Enhän mä ookaan niinku viikkoon aika lailla nyt kuvannut semmoista kunnolla semmoista videota. Joten joo, ehkä siitä johtuu fiilis. Miksi mä träkkäsin, mä en tiedä. Ja voitte mennä, toi oli aika siinä. Mut joo. Keskitytään peliin. Tossa joku kuoli. Valtamakeen oletan. Mä en usko, että kukaan vielä piessy noin nopeasti ketään. Mut voi olla. Ja me juostaan nyt hetki pakoon. Käännytään nyt. Okei, okay, rekt. Siitä ottaa sitä kengät ja chestplate. Ja sitten tehdään näin. Sitten näin, sitten näin. Meillä on 14 käyttöä tässä kompassissa. Joka on silleen tosi hyvä. Koska miksei. Sharpness otetaan varmuuden vuoksi tosta. Hei, itse asiassa me voidaan enchanttaa meidän bovikin, koska me ollaan vituin jolo. Ja joo. Mä en tiedä. Mennään tästä ylös. Koska täällä näytti olevan pelaaja. Ja me tykätään nyt piestä pelaaja. Joten mennään pieksemään pelaajan. Koska joo. Joo. Mä voisin tarvita paremmat housut ja ihanamman kypärän. Kengät on nyt ihan hyvät ja chestplate on nätti. Meillä on silleen tosi hyvät kamat loppujen lopuksi. No niin, missä on porukkaa? No niin, seuraava. 26 blokkia. Jos se on tuolla ylhäällä, niin mä oon oikeesti vähän vihainen, koska en jaksa. Come on. Te jaksatte. Eikö se paljon kivempi vaan niinku oikeesti olla hyvä tässä pelissä ja voittaa tää peli, kun jäädä tänne ylös vaan kökkimään koko peliajaksi. Ajattelinko se olisi koko ajan melkein seuraa sua? Haittaa, mut en sanonut sille nyt mitään. Se on kuitenkin hyvin ärsyttävää, jos ihmiset vaan seuraa mua ja sit ne on silleen tapellaan ja sit mulle on asetta ja joo. Mut toi ei nyt tehnyt vielä mitään, joten toistaiseksi annetaan olla. Mennään tänne. Mä en jaksa seurata tuota, joten me mennään täältä vaan sitä eteen ja katsotaan miten siihen reagoi. Varmaan on iloinen, kun löytää taistelijan. Mitä pelas nyt? Meillä on samat kamat suunnilleen. Ainakin yhtä hyvät. LOL. Anti-cheat kusee ihan huoleltas. Mut toi on sinänsä tosi hyvä tekniikka. Mut tosiaan anti-cheat taas vähän taskusta alleen. Joten joo. Tää on hienommat kengät nyt. Kun on toistakin. 109 blokkia. Joo. 72 blokkia. Mulle tulee siis snappia tässä koko ajan. 63 tänne päin. Tuolla se menee se, että meidän pitää mennä takaisin nytte. Hakee neljäs tappo meille jo. Joten joo, semi hyvin menee kyllä tääkin peli. Et ei sinänsä yhtään valittamista. Hei, nyt koitan ottaa nää arvet takaisin. Mitä mä ammuttiin ja pysyy vähän silleen kaukana ihmisistä, jos jostain tässä tulee joku. Ja heittää nää ylimääräiset vasta pois. Näin niinku alkuun. Tässä on
Crafting Table on nyt ollut 2 peliä putkeen, joten tää saattaa olla ihan semmonen jatkuvakin paikka näillä. Tai, no siis, semmonen varm paikka. 18 trackia taas, nätti. 102 blokkia tänne päin. Ehkä me voitetaan tääkin. Onks tää, on tää enchantattu hyvä. 36. Koittaako se mistä tulla? Se vaan chillailee tässä. Kunnon kakka katnis. XT, olipas hauska juttu. Varsin hupaisaa. Mutta siitä vähän parempaa tavaraa ja mä en tiedä tuolla kultamiekalla sinänsä yhtään mitään, koska mulla on jo enchantattu kivimiekka. Joten joo. Koska jos joku ei tosiaan tiennyt, ainakin kommentissa mulle sanottiin, että kultamiekka toimii yhtä hyvin kuin iron miekka Mineplexissä. Tää on muuten 1v1 nyt. Joten joo. Ehkä me voitetaan tää. Kyllä sä voitat. Kiitos. Kiitos, kiitos. En mä kyllä ihan usko. Oh god, sillä on hyvää tavaraa. LOL, most spammilla voittoon. GG, kiitti kun katsoitte tän videon. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, ettekä tykkäsitte, ilkkaa kanavassa, ette olisitte vielä tehnyt. Me nähdään tosiaan seuraavassa videossa, joten se olisi siihen asti. Ciao!